toimii. Joo. Päivää kaikille. Minä olen Oula Lintula, muutoksen puoluesihteeri, ja haluaisin myös sanoa itteni ja edustamani puolueen puolesta pari sanaa tässä. Monikansallisen viihdeteollisuuden edunvalvojat on sanoneet monen kertaan, mitä kaikkea hyötyä Aktasta on. Tässä on ihan viime aikoina. Ja te kaikki olette kuulleet ne, joten mä en toista niitä. Sen sijaan ajattelin sanoa pari sanaa jostain ihan muusta. Nimittäin perustuslaissa sanotaan, että valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäivillä kokoontunut eduskunta. Kun mä ensimmäisen kerran kuulin, että tämä Akta-sopimus on ratifioitu, mä mietin, että onko käynyt vallankaappaus. Korjaan ei ollut ratifioitu, vaan allekirjoitettu. Kuka siinä oli allekirjoittanut? Ei ollut Suomen kansa, ei ollut Suomen eduskunta, oli yksi yksittäinen diplomaatti. Ja millä oikeudella hän oli sen tehnyt, sitä en tiedä. Kansanedustaja Olli Immonen kysyi hallitukselta tästä Aktasta kirjallisen kysymyksen. Sai siihen vastauksen Alexander Stubbilta. Ja entinen kansanedustaja Jyrki Kasvisen sitten aika tuoreeltaan nauloi nyttyyn tämän vastauksen. Onhan se nyt aika ihmeellistä, että jos kansanedustajatason ihmiset eivät tiedä, minkälaista ollaan ujuttamassa suomalaiseen lainsäädäntöön, niin kyllähän se aika ihmeellistä on. Mä haluaisin kysyä, että jos se Akta on niin hieno asia, kun meille koitetaan uskotella, niin minkä takia sitä on tarvinnut valmistella tällä tavalla? Kun teitä on täällä paikalla eri puolueiden edustajia, niin voitte itse kukin miettiä, että minkälaiset asiat teidän puolueenne mielestä on yhteiskunnassa hyviä. Ja kun te haluatte kannattaa näitä asioita, niin oletteko te niistä ihan hiljaa? Vai tuletteko te kertomaan kansalle suureen ääneen, että tämä on meidän puolueemme, me kannatamme tämmöisiä asioita aivan avoimesti, koska te pidätte niitä hyvinä. Minkä takia, jos Akta on niin hyvä kuin väitetään, esimerkiksi Stubb tai edustamansa puolue ei viime eduskuntavaalien alla ihan avoimesti tullut kertomaan, että tämä on Akta, minä kannatan sitä sen takia, että se on hyvä näistä syistä. Ei, vaan siitä ei ollut puhetta, eivätkä kansalaiset saaneet osoittaa mielipidettään äänestämällä, koska eivät tienneet vielä siihen aikaan asiasta useimmat yhtään mitään. Sen sijaan kansanedustajat, niin kuin pari esimerkkiä jo mainitsinkin, joutuvat taistelemaan saadakseen tietoa siitä. No, luultavasti ajatus oli, että ei tästä mitään isoa hälyä tulekaan. Diplomaatti, joka tämän allekirjoitti Suomen puolesta, tai kuka ikinä, jolta tämä ohjeensa saikaan, varmaan ajatteli, että ei tässä nyt mitään hälyä tule, vaikka tässä tulee pieni protokollavirhe, niin ei sitä kukaan kuitenkaan huomaa. Jos eduskunnassa sitten aikanaan joku vähän nurisee tästä, niin kyllä niille kuitenkin ryhmänjohtaja sanoo, että miettikää nyt mitä mistä ulkomailla ajatellaan, jos me ei nyt tehdä tätä sopimusta niin kuin se on jo kerran allekirjoitettu. Meiltä menee maine tai mitä ikinä voivatkaan sanoa. No nyt kuitenkin on nähty, että diplomaatti oli väärässä. Tästä tuli iso häly. Tämä niin kuin tilaisuuden aloittaja juuri kertoi, että tänään saimme lehdistä lukea, että eduskunta on jäädyttänyt Aktan toistaiseksi. Minkä takia näin on tapahtunut? Vastaan siihen teidän ansiostanne, teidän kaltaisten ihmisten ansiosta Tampereella, Helsingissä, Lahdessa ja kymmenissä muissa kaupungeissa, ellei sadoissa, en tiedä vielä, pitkin Eurooppaa, jossa kansalaiset ovat nousseet tällaista salailua ja oikeuksiensa poljentaa vastaan. Te olette merkki siitä, että demokratia on vielä terve. Jos kansalaisten oikeustajua loukataan, niin kuin selvästi on käynyt, niin kansalaiset, kuten te, nousette vastustamaan sitä. On syytä olla huolissaan huomisesta, mutta tänään saatte taputtaa itsellenne. Kiitos.